voitetaan. Savon puolustus pitää. Aika pitkää vaihtoa pelaavat nyt Istrefin lisäksi Karatša ja Jeremy. Ja nyt pääsee Bob laukomaan. Se on ottelun ensimmäinen maali. Siinä hieman pelaa itsensä ulos Savon puolustaja. Bob saa pallon oikealla jalalle oikealle laidalle. Vetojalan vapaa. Mikko Kytölä luo uutta pohjalta. Saa tutun prässikaverin vastaansa. Arber Istrefin, joka nyt nappaakin Kytölältä lahjan. Ja täräyttää Savon tasoihin. Siinä sattuu lapsus kadun kokeneelle pelaajavalmentajalle Mikko Kytölälle. Istrefi aavistaa syötön suunnan oikein. Stolström kadun puolustuksen puserruksissa palloa hallitusti itselleen. Jälleen lähtee kady maalivahdin kerran purkamaan prässiä. Savolainen käy tuossa puolen kentän tuntumassa. Jaiusson! Täydellinen onnistuminen. Jaiusson ottaa seinän pallon jalkapohjalla haltuun. Ja voisiko sanoa tavaramerkki maalinsa täräyttää. Näitä on nähty tällä kaudella pohjapelaaja Jaisonilta jo useampia. Jalkapohjalla pallo haltuun ja oikealla ja ei ollut kaukana Savon tasoitusmaali siinä tilanteessa. Intalan veljekset, pallossa nyt Tero. Bob nyt on laukoo ja laukoo maalin. Monnarin yleisö yltyy suosion osoituksiin. Nyt on Junior vie kadun 3-1 johtoon. Ja kady nelikko, viisikko ottaa yleisönsä myös maalivahti. Juha-Matti Savolainen on paikalla 0.5 minuuttia. Ja siihen kikkaan epäonnistuu ja karahtaa Savon yritys. Italu Enrikki nappaa lahjan Istrefin jalasta ja laittaa kadun neljännen maalin. Somerolaisittain harmillisesti, mutta Dynamon ja sen Arber Istrefi. Guri Jeremy, 5 sekuntia. Kadu on voittanut tämän ottelun, vaikka Savo nyt kaventaa vielä lopussa 4-2. Kadu ei aivan jaksanut huolellisesti pelata tätä ottelua loppuun. Savo saa täysin ansaitun kavennusmaalin.